Tässä maaplanttimen vieressä kasvaa tämmöinen aivan järjettömän iso palmupuu. En ole ikinä nähnyt. Hello, I take a video. Little bit. Good dog. My security dog. There is wild papaya. Kuya! Kuya! Monkey boy. And now yksi ystävällinen opas lupasi hakea meille niitä mangoja ja saada syödä päivälliseksi. Tosi kiva. Great. Monkey. Monkey man. How is possible? Is it real? Take care. Oh. Nice. Nyt olemme tulleet noin 200 metriä alaspäin sieltä meidän maatilkulta, mitä suunnittelemme ostavamme. Ja sieltä ylhäältä tulee olemaan vielä hienommat näkymät, mutta tästä saa vähän esimakua. Se mikä täällä on mukavaa, täällä on hiljaista, raikasta, puhdasta, eikä myöskään ole liikenteen veteli. Dito tayo mahirapan bumaba. Dito tayo. Dito na po tayo. Maano mo muna sila kuya. Diyan masyado matarik. Nyt menemme oikotietä, shortcut alaspäin. Joku on aloittanut jo swimming poolin rakentamisen, mutta vetä. Kitchen noon po. Ah, okay. What's your name? Adonis Mahilon po. Ah, nice name. Quapo boy. You are Quapo. Nyt tulimme tänne alas. Nyt on hengittäminenkin helpompaa, kun olimme niin korkealla. Tähän rakentuu sitten tie tonne ylös muutaman vuoden sisällä. First what? Go to eat. Täällä meidän auto odottaa. Ja vaimon sisko miehinen. Sinne vuorille se tulee tuonne noin meidän paikkaan.